musiikkiesityksen esittäjä on tämän kilpailun nuorin, Kuopus. Ja hän rakastaa klassista venäläistä musiikkia ja erityisesti klassisia venäläisiä säveltäjiä. Ja hän aikoo esittää kappaleen, jossa hän luettelee kaikki suosikkisäveltäjänsä. Hän on Jani Petteri. Haittaako se? Jani Petteri, laulat kohta yli miljoonalle ihmiselle. Jännittääkö? Ei yhtään, ihan suvereeni olo. Hienoa. Vitsi, mä oon ihan hermoraunio. Haittaako se? Ei se haittaa. Oletko valmis? Ihan valmis. Ole hyvä, Jani Petteri. Malitsevski, Rubenstein, Arjenski ja Tchaikovski, Sopelnikov, Dimitri, Jepsi, Repnin, Krisanovski, Podovski, Artei, Putsev, Moni, Usko, Akimenko, Soloviev, Prokofiev, Tiomkenko, Retsenko, Jakin, Winkler, Bortninjanski, Repi, Popilinski, Nymit, Narvalakki, Repsolo, Taret ja Kosinski, ja Sokolov ja Popilov, Tukelski ja Klinovski, Sostakovis, Borjodin, Klinger ja Novakovski, ja Liadov ja Karkanov, Markievis ja Potsenko, Darko, Myski, Sterbatsev, Tarjavin, Vasilenko, Stavriski, Rimsi, Korsakov, Nusorti ja Kresnaninov, Vlasonov ja Cesar, Mikalinikov, Rahmaninov, Stavriski ja Kresnanov, Rapsiski ja Rahmaninov, ne seuraaks mulle jää, kun on taas aivan yksin kotona. Stavriski, Kresnanov, Potsiski, Rahmaninov, ne seuraaks mulle jää, kun on taas aivan yksin kotona. Haittaakse.